Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa katsomaan tätä Luola TV:n erikoisjaksoa. Mä oon just matkalla Verkatehtaalle ja Linnan business-turnajaisiin. Mä ajattelen, että miksei tänä vuonna sieltä tehtäisi sitten jonkinlaista reportaasia. Haastellaan vähän ihmisiä, haistellaan ilmaa ja tunnelmaa. Mennään katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Nähdään lauteella. Kiitos. Linnan business-turnajaisten voittaja on Sinä! Erikoiskoirapalvelut! Teatteri Spek! Raspberry Products! Mikä teidän mielestä on ollut ihan ehdottomasti parasta antia tässä tämän päivän business-turnajaisissa? Se, että mitä tää on itsessään, tää innovaatioiden määrä ja tietyllä tavalla innostuminen ja yrittäjien tietyllä tavalla yhteen henkeen puhaltaminen, vaikka tää on kilpailu, niin mun mielestä se on aina se, mikä tässä sykähdyttää ainakin mua vuodesta toiseen. Ehkä tarttuisin tuohon innostuneisuuteen, mikä sieltä tarttuu. Eli just se, kun me nähdään, kun siellä on paljon yrittäjää, jotka on itse tosi innostuneita tästä omasta asiastaan, niin siinä ihan innostuu aina itsekin. Ja se on mun mielestä aina mahtavaa, että lähtee innostuneella ja inspiroituneella fiiliksellä himaan. Mikä on ollut teidän mielestä tämän päivän parasta antia? Tosi mielenkiintoiset yritykset ja heidän tarinat. Kyllä se on tosi kiva kuulla, minkälaisia ideoita he on saanut ja miten he on niitä vienyt eteenpäin ja kehittänyt yritystään. Inspiroi omaa tätä toimintaa, kun kuuntelee näitä muita. Mitä te toivotte tältä tapahtumalta tulevina vuosina tai vaikka ensi vuonna? Mä oon nyt jo muutaman kerran käynyt. Tykkään siis kovasti tästä tapahtumasta. Mä oikein osaa sanoa, että mitä tässä nyt sit lisää. No nyt oli se yhteisöhomma tulossa ensi vuonna, että sehän on hieno. Kiva kuulla, minkälaisia juttuja siellä on tulossa. Miltä siellä oikein tuntuu olla? Aika rauhalliselta. Ennen lavalle menoa, oliko silloinkin rauhallista? No jännittää paljon, mutta tietyllä tavalla aika rauhallista. Tämä on ollut hieno matka tähän turnajaiset kaiken kaikkiaan. Tämä tarjoilee inspiraatioa ja ajatuksia, ideoita. Tämä on erittäin jees. Osasitteko odottaa tällaista voittopottia? Te olette kahminut kaikki mahdolliset palkinnot täällä tänään. No ei kyllä osattu ollenkaan odottaa. Et me oltiin ihan varmoja siitä, että totta kai tämä jakaantuu tämä palkinto. Ja tässä oli paljon hyviä yrityksiä messissä ja tietenkin tämä on suuri kunnia, että me voitetaan kaikki. Mutta oli se aika yllätys mutta ihan mielettömän hyvä fiilis kyllä. Se meni paremmin kuin yksikään harjoitusrundi, niin se on aika poikkeuksellista. No mitä tapahtuu nyt? No tietenkin meidän pitää viestiä tosi paljon tästä tapahtumasta ja mitä täällä on tapahtunut, että tää pitää niin sanotusti surfata tää aalto nyt. Halutaan myös näyttää, että tää on mahdollista. Meillä on koko ajan ollut se tarkoitus, että me halutaan näyttää, että tää on mahdollista. Me ollaan löydetty se malli, millä tämmöinen business voi rakentua ja kasvaa. Ja me haluttaisiin inspiroida muita toimijoita myös, että me haluttaisiin tosi paljon kilpailijoita ja me mieluusti sparrataan ja autetaan alkavia käsitualan yrityksiä niiltä osin, mitä me pystytään. Ja meille olisi suuri etu, että me saataisiin tosi paljon toimijoita tänne seuraavaa sukupolvea, työntekijöitä, että ne ymmärtää, että tämä on mahdollista tässä maassa uudestaan. Että se on aikanaan tämä ala on kadonnut, mutta nyt kun me tehdään tämä eri tavalla ja pysytään tässä luksuksella ja mennään tavallaan sillä ladulla, että tehdään niin hyvää kuin pystytään, niin tämä on täysin mahdollista kaikille osapuolille. Mikä merkitys Hämeenlinnalla on? Ja tässä on ihan selkeä syy siihen, miksi me ollaan Hämeenlinnassa. Hämeenlinnassa on yksi Pohjois-Euroopan tai Pohjoismaiden 5 suutarilinjasta ja yksi Suomen 2. Ja kun me rakennetaan yritystä, jonka on tarkoitus kasvaa isoksi, niin meidän pitää olla siellä keskiössä, missä koulutetaan niitä ihmisiä. Ja kun me tultiin tänne, niin me ei kerrottu vielä Tavasti ammattiopistolle, että me tultiin heidän takia tänne. Ja kun me kysyttiin meidän tekijöiltä, että hei, että onko tämä ajomatka Hämeenlinna ok, koska se on se luonteva paikka Suomessa, missä me ollaan. Tänne on hyvät kulkuyhteydet, täällä on tekijöitä, täällä on se koulutus. Sitten me soitettiin Tavastia suutarilinjalle ja sanottiin, että hei, me tultiin tänne teidän takia, voidaanko me tehdä jotain yhdessä. Nyt meillä on oma koulutusohjelma yhdessä
Tavastian suutarilinjan kanssa. Musta tuntuu, että mä haluan ehkä kohta vaihtaa alaa. Mä oon ihan väärällä alalla, kun mä oon niinku tehdä käsitöitä. Seuraava kurssi alkaa ensi vuonna, että sinne vaan että kokeilemaan. Eikä siinä mitään häviä. Kun se on yhteistyö, se mikä tässä niinku ratkaisee. Että tämä niinku ekosysteemi, mitä me aletaan rakentaa, niin muut tulee siihen mukaan ja sitten se kasvaa. Että me tarvitaan niinku sellaisia kilpailijoita, että se on positiivinen asia meille ainoastaan. Jos me oltaisiin kuunneltu alusta asti kaikkia muita, niin eihän me ikinä oltaisi tehty tätä. Että tämä meidän niinku yritys on tietyllä tavalla vastavirtaan kulkemisen tarina, mutta siitä ei ole ikin haittaa ottaa kaikki irti muiden jeesistä. Kyllä se vaan on, sit kun on siinä omassa putkessa tekee niitä omia juttuja, niin kyllä se on kiva välillä, kun joku tulee oikein kunnolla ravistelemaan. Niin sitten ensimmäisen vastareaktion jälkeen itsekin havahtuu, että niin, että tossahan oli pieni viisauden siemen. Faktahan on se, että kaikki viisaus ei asu omassa päässä. Turnaajista käyty ja mikä on tunnelma? No väsynyt, mutta ihan inspiroitunut kyllä, että tässä viime vuodesta niin kuin innostuin sen verran tapahtumasta, että halusin tulla tänäkin vuonna. Täällä tapaa aika paljon uusia ihmisiä ja nämä kaikki mitä tuolla lavalla tapahtuu, niin on kyllä ihan super jotenkin niin kuin inspiroivaa ja sitten se semmoinen vähän niin kuin kilpailufiilis ja urheilujuhlan tuntu, niin se tarttuu tuolla yleisössä kyllä helposti. Mikä oli sun mielestä parasta nyt tänä vuonna? Ihan siis aivan niin kuin loistavat mun mielestä kilpailijat ja sitten semmoinen tuomareidenkin kehuma tämmöinen taso, että jotenkin aivan super isoja juttuja, mitä jengi on niinku kehittämässä. Ensi vuonna 2-päiväinen. Mun mielestä on hyvä, että se jaetaan 2 päivälle. Mutta se on myös mielenkiintoista nähdä, että miten se sitten tehdään. Että miten se toimii ja saadaan jengi pysyä. Ja et mä toivoisin enemmän tätä, enemmän sitä keskustelua, enemmän sitä verkostoa. Että jäisi aikaa siihen, että on aika tuupattu täyteen. Innolla odotan sitä yhteisösarjaa. Että mä oon tosi fiiliksissä, että se on saatu nyt tähän niin kuin varsinaiseen tapahtumaan mukaan ja siellä on nyt sitten varmasti kanssa aika mielenkiintoisia juttuja tiedossa sit järjestöpuolelta. Et hienoa, että otetaan ja huomioidaan myös se puoli. Vielä viimeisenä kysymyksenä, niin otatko osaa ensi vuonna? En myönnä mitään. Jos en ensi vuonna, niin mä lupaan erittäin vahvasti harkita, että 2027. Muistetaan tämä, 2027. Safiri Media, tai millä nimellä nyt sitten toimitaankaan. Siellä nähdään. Joo, en osaa mäkään sanoa tuohon varmasti, mutta mieli tekisi sanoa tällä hetkellä, että kyllä. Katsotaan. Kyllä se haukuttaa. Kyllä. Jee!